Oliko tää se lappu? Mikäs tämä nyt on? Ai hyvänen aika. Tiedätkö mikä tämä on? Ei ole kyllä tietoa. Joo, ei katso kun... Sanooko Tarmo Manni nimi sinulle mitään? Joo, kyllä. Tarmo on antanut tämän aikanaan minulle ja tämä on mulle sellainen niin kuin onnen tuottava kortti, koska meillä aina ensi iltoina annetaan semmoisia tsemppikortteja. Joo. Niin Tarmo antoi tämän minulle. Ja se nyt vaan kulkee tuolla mukana. Tarmollehan kävi muuten niin kuin monille vanhoille ihmisille, että hänen nenä ja korvat kasvoivat iän myötä. Miehillä monesti ainakin korvat siis jotenkin. Niin, joo, se on jännä. Sä taiteellinen huomannut sen. Ja myöskin hänen kivespussithan kasvoivat niin, että ne roikku lopulta sitten ihan tuonne polveen saakka. Ja niitä kutsuttiin sitten vitjamulkuiksi. Että näin kävi Tarmolle. Joo.